Vai että varas lähtö? No otetaan oikein varas lähtö tästä, kun tämmöstä tossa ehdotellaan. Moro, terve ja hyvää maanantai-iltaa, arvon herrasväki. Resident Evil 2 jatkuu. Hei, se rimmas. Resident Evil 2 jatkuu. JAA California Jani, JMH Tommisalo Janne, Veeti Kylmänen, Vesa Vihavainen, Gamer 81, California Jani, OK Boomer, morjesta teille. Ja Janssonilta. Hei, Esko Tuorilailta. Hei. tästä on taas viikko vierähtänyt. Ei mitään hajua, mihin me jäätiin, mutta eikö niin, sen verran mä muistan, että viimeksi tuli sitä kielisammakko liquor tuli meidän persiiseen tuohon tuossa jossain vaiheessa. Rupesi vähän kuumottelemaan, mutta mä en tiedä, mitä täällä niinku, mikä oli homman nimi, mihin mun piti mennä seuraavaksi. Ei mitään hajua. Jos joku muistaa, että mikä oli seuraava etappi niinku viime kerralla, siis siinä vaiheessa, kun viime kerralla lopeteltiin, niin saa heittää niin kuin ilmoille, mutta mä en muista yhtään. Mun täytyy vähän tutustua tuohon karttaan. J.A. kehuu lippistä ja kiitoksia. Zelda-lippikseni. Mutta hei, pitemmittä puheita, nyt me mennään tästä niin kuin suoraan. Sukelletaan niin sanotusti kylmään päätyyn. Näin. Pannaan mulle vähän tänne ämyriä koneisiin. Noin. Ja hei, mä tein tässä sillä tavalla, että mä pudotin vähän tuota resoluutioa, ja musta tuntuu, että tää pyörii ehkä vähän, tää edelleen droppaa freimejä, koska tää on selkeästi niin kun, mun rauta on selkeästi vanhaa tätä peliä varten, mutta jos nyt katsotaan tätä, tai siis kun mä katson tätä mun previkkakuvaa, niin nyt ei näytä ihan niin pahasti lagaavan kuin viimeksi. Vai mitä sanotte? Mä pudotin siis ihan reippaasti resoluutioa, että tää on joku 1300 jotakin tämä resoluutio. Ja tämä on varmasti ihan hyvä. Mä saan tästä kivasti selvän ja ehkä pelikuva näkyy teillekin vähän ehkä paremmin. En mä tiedä. Harmi, kun Suomi ei voittanut euroviisuja. No, mua nyt ei niin sanotusti kauheasti harmita. En kyllä kattonut enkä tiedä, miten kävi. Tai siis tiedän, että Suomi taisi tulla kuudenneksi. Mutta en tiedä edes, kuka oli esiintyjä. Timeksille iltaa, ja seuraavaksi piti persevoidetta lähteä hakemaan kaapista. Aivan, persevoide, sehän se on tärkein kaikista, mutta katsotaan, mitä mulla on täällä inventorissa. Mulla on lautoja kauheasti ja lääkettä on, eli persevoidetta on. Patteri, mihinhän toi patteri menee? Lässi, sitten mulla on handgun ammo, high grade gunpowder ja sitten vähän haulikon kuteja. Tätä mä en tiedä, siis pitääkö tää, kannattaako mun ottaa toi timantti nyt mukaan? Mä en tiedä. Puukko ehkä kannattais heittää storageen, koska mulla on nyt tossa yksi puukko vielä menossa. Sitten mulla on yksi flashi, niin mä pääsen ehkä helposti pälkähästä karkuun noita zombeja, jos tiukka tilanne tulee. Mut mitäs sitten mullahan täällä shotgun shellsejä vaikka kuinka paljon. Jumalauta. No niin, nyt ne on kaikki samassa läjässä. All right. Hei, ja sitten mä otan ton gunpowderin vielä tohon, niin mä saan yhdisteltyä näistä, niin mä saan shotgun shellsejä vielä lisää. Oi että. Combine ja sitten noin. Oi että, combine. Voiko nää combineata? Kyllä voi, kyllä. Nyt on ihan sairaana shotgun shellsejä. Oi että. Timeksi sanoi, että nykii pahasti. Ei oo kelvollinen kuva. Voi helvetti. Kuinkahan pahasti se nyki? Hirveesti. Ei, pelkkä pelikuva ei nyi. Tekstit ja Karon naama myöskin. Okei. Se on mielenkiintoista. Se on sitten todella mielenkiintoista. Ei enää. Katsotaan nyt, kun gameplay alkaa, että nyki... Joo, yritetään mennä. Mä en tiedä, onko meillä teknisiä pirulaisia taas tänään, mutta katsotaan. Koitetaan mennä pikkasen eteenpäin ja katsotaan, miten meitin käy. Jos kauheasti nykii, niin, katsotaan, tehdään jotain. Fiksataan. Mut niin, mihin mä olin menossa? Safety deposit roomissa on jotakin.
Siellä näyttäisi olevan gunpowderia ehkä. Dark Roomissa on kans joku point of interest. Joo. Pääsinkö mä tonne? En. Mutta tuolla itse asiassa toi ulkoportti on näköjään auki. Pitäisikö tässä niinku mennä tonne ulos? En tiedä. Noin kaksi kuvaa sekunnissa näkyy. Miten tää on mahdollista? Ei hyvältä näytä. Hei, tehdään semmonen vaihdos tähän meidän meininkiin, että mä laitan tuolta ton frameratein niinku 25. Siis mulla näkyy täällä Previkassa niinku ihan sulavasti toi kuva. Tehdään semmonen juttu, että mä pistän hetkeksi ton striimin poikki. Ja nyt mulla on täällä 25 freimiä lähetys. Eli pelikuva varmaan näyttää vähän nykivältä joo, mutta nyt ei pitäisi kyllä niin kuin haukata niin paljon prossutehoja. Päin helvettiä Karo ruuvasi aset. Siis en mä ole ruuvannut, niin kuin en mä ole OBS:n asetuksia mitenkään muuttanut. Et se ei pitäisi niin kuin, jos koko lähetys nykii, niin sit mä en tiedä missä vika, sit se on joku jälleen kerran johonkin nettiyhteyteen viittaava vika, jos se kauheasti nykii. Mutta siis mulla lähtee täältä ihan hyvin 6000 kilobittiä sekunnissa, eli ihan normi keissi. En tiedä mistä johtuu. Katotaas nyt sitten. Mä en tiedä, siis mulla näyttää täällä Previkka ihan normaalilta. Niin, mihin mä olin menossa? Onko mä menossa yläkertaa? Kerro sun noloin urologitarina. Jaa, no mä en ole kyllä urologilla käynyt valitettavasti vielä kertaakaan elämässäni, mutta mä luulen, että se, jos kävisin, kyllä siellä varmaan jotain noloa sattuisi. Roof, tossa on niinku katto. Hei, Linen Room. Mä jätin siellä käymättä, mutta se oli ilmeisesti, sinne ei tainnut päästä. Hetkonen, Lounge. Library, Lounge. Eiku joo, hei, tuolla oli se Liquor. Pitäisiköhän se käydä niin kuin pistämässä haulikolla kylmäksi? En mä tiedä, pystyykö sen laittaa. Vain peli nykii, okei. Parempi toimii, joo. Mennään sitten tällä. Pitäisiköhän mun mennä sitten tonne niin kuin yläkertaan, sinne vähän niin kuin sinne kirjastoon? En mä tiedä. Mikäs tää oli? Oliko tää nimenomaan se kirjasto? Ketäs täällä on? Ui saatana, rupesi jännittää jo. Missä mä nyt oon? Mä oon West Officessa, okei. Ei mun tänne kyllä pitänyt mennä. Ehkä mä en mene vielä tänne. Tulee joku, hei, tuolla Dark Roomissa on joku arkku. Eiku niin, hitto, se on tietysti se arkku. Kuuluisa Resident Evil arkku, joo. Ei vaan kerro, kun olithan se töissä. Ai niin, oonhan mä ollut jo totta kai niin kuin urologina töissä. Joo, no siis, no mitä, mä teen kaikkea noloa kaikille potilaille aina. Mä puristelin väärästä paikasta, laitoin aina väärään paikkaan sormet ja sille hui saatana, mä pelästyin. Olikohan täällä yläkerrassa niin kuin joku? Mahdollisesti. Mahdollisesti ei. Täällähän ei ole ketään. Mutta... niin tonne ei päässyt nyt tonne joo, ihan ylimpään main hall-kerrokseen ja sieltä kautta sitten tonne toiselle puolelle. Okei, sinne ei päässyt, koska sinne tarvii sinne tunkkiin sen vipstaakin, joo. Nyt on smoothimpaa, no niin hyvä. Niin, siis mullahan on vaitiolovelvollisuus urologina, toki. En voi tässä lähteä nyt avaamaan sen suuremmin näitä mun pölvästelyitä.
No toi nyt käppäilee tuolla. Ja täällä on yksi makoilemassa. Joo, mutta siinä on se tunkki tosiaan, niin tota... Ei mulla tähän nyt mitään oo. Ei mulla nyt tähän oo justiin mitään. Mut tehäs silleen, että... Mä... Men tänne. Holy shit! Noin. Ehkä se kuoli. Ehkä se kuoli. Siltä lähti kyllä niinku aika hyvin pää irti. Nyt voin, mä voin ehkä tuudittautua siihen ajatukseen, että ehkä tää kaveri kuoli nyt tällä kertaa. No niin. Eli tästä kun mä menen, niin tulee liquor. Joo. Missä se on? Aa, tähän tarvii ton avaimen. Okei. Okay. Joo, no niin, nyt se on kokeiltu ja nyt se muuttui tuon avaimen kuvaksi tuossa kartassa. Okei, no niin, joo. Eli tää oli vähän niinku turha reissu tänne, eli mä vaan pääsen hengestäni, jos mä menen tästä. Mutta West Storage Room on tuolla ylhäällä. Mikä on toi Point of Interest? Tuo, ei kun niin, siellä oli se TNT tai se C4, mikä piti räjäyttää. Okei, no niin, joo joo. Ei saatana, onks mä nyt motissa tässä niinku oikeesti? Mun pitäisi päästä jotenkin tonne. Onko tässä nyt oikeasti ainoa vaihtoehto on se, että mä menen tonne ihan alimpaan kerrokseen tonne ulos? Onko se oikeasti nyt niinku ainoa vaihtoehto? Eikö muka niitä edes voi kertoa anonyymeinä? Sori, kun en tiedä näistä asioista. Ei voi kertoa, kyllä se on niin kamalia tarinoita, että siis niinku kaikkihan tunnistavat itsensä välittömästi näistä tarinoista. Ja niinku sille. Tarvin detonaattorin, kyllä. Joku semmonen tarvis olla. Ja sit se keppi siihen tunkkiin. Tunkin keppi. Okei, avataan tosta kromibaageli, koska... Kromibaageli täytyy saada auki ennen kuin sitä voi juopotella. Onko Karo ostellut mitään elokuvia viime aikoina? En mä oikein ostellut. Siis viimeisin elokuva, mitä ostin fyysisenä, niin oli tää... Josta mä pistin kuvankin teille, kun se tuli tuolta Disc Shopperilta, niin tota toi... Witches of the Eastwick. Tai Witches of Eastwick. Eihän siinä ole the. Mutta tota, en ole kyllä sen jälkeen niinku mitään ostellu. Joo. Lähetään sinne ihan alas. Missä oli muuten hirveet zombilaamat. Enpäs mekkä sitä alakerran kautta. Jos tätä yläkerrasta pääsis, niin olisi paljon parempi. Kuka täällä oikein? Ai, se on minä, joka hengittää raskaasti. Okei, no niin. R. Helenius, kerkesän tähän mukaan, vaikka vähän kiirettä piti. Joo, ja mä otin pienen varaslähdön, mutta ei mitään hätää. Ei tässä ole vielä mitään tapahtunut. Mä vasta niin kuin mietin, että missähän mä oon? Kuka mä oon? Mitä mä täällä teen? Niin sanotko tuossa ennen alkoa, että on ylimääräistä aikaa enemmän striimaamisia? Joo, hei, siis mullahan alkaa kesäloma tässä niin kuin 3 viikon kesäloma tässä tämän viikon lopulla ja tota, siis perjantaina jään lomille, niin tota, mä uskoisin, että nyt kerkiää taas sitten, niin kun ehtii päiväsaikaan hoitaa niin kuin muita asioita, niin nyt kerkiää sitten illat pyhittää paljon paremmin niin kuin striimailuun. Ja ei ole sitten välttämättä niin kiire nukkumaankaan, niin tota... Voi sitten vähän kauemminkin istuskella täällä. Eikö se ole huisin kiva, ainakin minun mielestä. Ihmiset siis kyllä itse tietää, jos on paikalla, mutta muut eivät tiedä. Niin. Juuri näin. Mutta jos muut arvaa. Ihminen ei saa kuulla omaa tarinaa. Ei saa. Ei saatana. Imeä ikävä käytävä. Kuumottava, pimeä käytävä. Mutta tämähän on joo, tää on just tää mesta, juu, kyllä. Eli helikopteri ländäs tonne. Holy fuck! Oh, good times. Good times. Takaa tänne lautoja ikkunoihin. No ehkä se kuoli. En minä tiedä.
Ui että kun on... Saisko tän palohälytyksen nyt tästä helvettiin? Tää on muuten aika hyvin, kun tää palaa tää talo, niin tää, niinku, tää palaa ihan saatanan kauan. Palo ei niinku leviä täältä mihinkään, niin tää on niinku uskomatonta. Okei. Okay. Täällä on siis zombit tällä ovella, eli tän oven pitäisi periaatteessa olla auki. Pitäisikö mun päästä tästä sitten niinku tonne pihalle? Mulla oli 23. tätä kuuta synttärit ja täytin... Blablabla. All right, onneksi olkoon, onneksi olkoon. Nyt kun on lomaa, niin tuleeko Karon katkeria? Mahdollisesti on aikaa myöskin Karon katkerille nyt sitten pyhittää pikkasen. Vihdosta viimein. Täällähän on jengiä, emme tonne haluta mennä, mutta täälläkin on jengiä ikävästi. Ui, JMH heittää sitä euroa kehiin. Ui että, ui että. Kiitos, JMH. Mahtavaa, mahtavaa. Mutta tästähän ei pääse, kun nuo tunarit pitää tuota ovea koko ajan tuossa kiinni, mutta... Siis... Onkohan täällä nyt sitten täällä alakerran huoneistossa East Officessa Esko Tuorila heittää nelosta loman ja pitkän liven puolesta? Kyllä, kiitos Eskoseni! Aivan mahtavaa. Kiitoksia, Esko. Jos Karo on ottanut BioNTech-rokotteen, niin testaappa siinä olkapäässä jääkaappimagneetti. En ole kyllä ottanut BioNTech-rokotetta. Onneksi en ole, koska se ilmeisesti magnetisoi jotenkin kivasti. Pari kertaa tullut nykästyä Resident Evil 8 jo läpitteen ja useat aseet kehitetty tappiin ja loputtomat ammot. Voisi kokeilla vaikeammalla tasolla vielä. Ai että, ai että. Joo, joo. Vedät Villen pisimmän liven yli enkä. Mä en usko, että mä pystyn siihen. Sellaiseen suoritukseen. Itto, mä en tiedä, mihin mä niin menisin nyt. Täytyy, kun mun hortoilla ja häröillä täällä vaan tarpeeksi kauan sitten, niin... Alright. Näyttää vaaralliselta. Tämä mesta. Holy shit! Ehkä otan mä haulikon käteen, koska tällä saa ainakin niinku pään irti. Oh shit! Damn! Come on, tule nyt sieltä. Tule nyt, come on! Come on! Hei! Helvetti soikoo. No ole sitten siellä, helvetti. Hei! Mitäs tästä... Pitääks tähän laittaa lautoja, ettei tuota tu... Aa, kyllä. No, laudotetaan nyt sitten. No siellä se vaan ovella kolkuttelee toi yksi jepari. Mut mitäs täällä sitten? Ei mennä tonne vielä. Mikä täällä on tilanne? Täällä joku häiskä häröilee tossa. Okei, häröille siinä vaan. Mikäs tää on? Ei tää on mikään. No helvetti soikoo. Siis... Onkohan täällä nyt täällä toimistossa just jotain, mikä mua kiinnostaa? Mut kun toi on nyt passissa tuolla koko ajan. Ärsyttää. Sillä on mun puukkokin vielä. Watchman's room. Iltaa taloon, sanoo Gulliotsa. Iltaa, Gulliotsa. Alakerta länsipuoli, okei. Okay. Alakerta länsipuoli, mennään sitten sinne. Alright, alright. Ei se ole kuin 8 tuntia, joo. Freakazoidillekin ehtoota vaan. Onko porukalla ollut PSP:tä itsellä ensimmäinen konsoli nyt koittanut löytää sopivaa käytettyä vanhojen aikojen muistoksi? Mulla ei koskaan ollut PSP:tä. Tuntui vähän jotenkin epäkäytännölliseltä. Laitteelta. Ihan hyvän näköinen peli. Pitää itsekin joskus vaivautua pelaa. Joo. Onkohan Raulin joululiven heiluttelut Pornhubissa? En tiedä. Joo. No vittu, mä lähden sitten menee täältä. Mä menen tätä kautta, koska tämä sai raivattua jo. Tuolla on kauheasti noita zomppareita tuolla toisella puolella. Tai ainakin mä luulen saaneeni raivattua. Voihan toikin tosta vielä nousta. Who the hell knows?
Okei, alakertaan länsipuolelle. Joo, Raulilla oli superjäsenelle. Yhdelle ainokaiselle superjäsenelle, eli 100 € superjäsenelle live. Näin mä vähän kuulin kanssa. Haetaan täältä puukko, kun mä nyt tuhlasin sen oman puukkoni. Tai sen vanhan puukkoni. Oliks mulla se timantti? On, timantti on mukana. Mä en tosin tiedä, tarviinko mä sitä tällä reissulla. Mut mennään tänne nyt sitten. Alakerta, länsipuoli, täällä ollaan länsipuolella. Mikäs tää? Ei mitään ainakaan kiinnostavaa. Mitäs tässä? Onko tässä jotain kiinnostavaa? Ei. Onko tässä joku lappu? Oh, mutta ei se mua kiinnosta. Otetaan tosta sitten tommonen paukkurauta. Dame. Hydrant. Ota voimapihdit mukaan. Voi perkele, Timeksi. No, kiitos. Jäädäs hakee vielä. Jäädäs hakee voimapihdit vielä. Noin. Cutting tool. Kyllä, kiitos. Tarviikohan mun jättää? Mulla on aika täys taas tää niinku... Tarvis mä patteria? Kyllä mä ehkä tarviin. Läsäringin mä haluan pitää. Tää käy aina liian ahtaaks tää säilytystila. Joka helvetin kerta. Joka pelissä. PSP:n tatti oli hieman epäergonominen. Joo. Niin noin vanhemmat tatit niin kun tuppaa olemaan vähän epäergonomisia, muun muassa niin kuin muistamme surullisen kuuluisena Nintendo 64-senkin. Holy. Laitetaan tuohon lauta, ettei käy enempää kalpate. Okei. Kuolikohan se? Ehkä. Who the hell knows? Tähän tarvii tommosen avaime. Okei. No sitten. Tossa on avonainen ikkuna. Ahaa. Holy shit! Älkää nyt kaikki tulko kerralla. Hei. Nyt sitten. Oh fuck! Nyt lautoja tähän ikkunaan, helvetti soikoo. Täällä on kohta koko kylä sisällä. Noin. Saankohan mä nyt niinku nitistettyä noi tonne? Ainakin osittain. Näyttäisi nukkuvalta porukalta, joten antaa heidän vetää lepiä siellä nyt hetki. Sitten. Mihin? Operations room. No ei täällä muualle täällä ei pääse. Täällä on ainakin lautoja hyvin. Oi vittu. Operations room. Perkele. Sieltä ne tulee. Katsotaas nyt sitten, joo. Täältähän pääsi vaan tästä sitten kiipeämään tänne. Oliks täällä nyt avonaisia ikkunoita? Mahdollisesti. Hei! Tässä on jotakin. No. Siellä oli kuteja. Noin. Kiitos. Onks tässä muuta? Ei. No mitä täällä sitten on? Slider on se tatti. Ai. Safety deposit room olis siellä. Tonne on laitettu lauta. Okei, tää pitäisi olla suht turvallinen.
ehkä tää paikka. Onko täällä jotain? Ei mitään. Holy fuck! Shit! Damn, damn woman! Damn woman! Don't try anything! Noi. Helvetti soikoon. Nehän on... Ne on vallottanut tänkin mestä. Onks täällä joku? On varma. Ainakaan vielä kuulu ketään. Mutta äkkiä tilanne muuttuu. Olis mä tutkinut tän koko mestan? En tiiä. Mä olisin muuten päässyt tänne jostain helpompaakin kautta, musta tuntuu. Mä olisin päässyt suoraan tosta main hallista tänne. Just näin. Operations room. Sinne. Voi vittu. En mä pääse enää, siis mun täytyy mennä uudestaan tota. Eiks mun tarvi kiertää uudestaan tonne? Arvostan Karon muodon muutosta sen vahinko-ovimurhaajasta polviniraajaksi. Kiitos. Oi että, oi että. No joo. Mennään sitten. Mun täytyy varmaan kiertää toi sama reitti uudestaan. Täältä asti. Eli tulipahan tuhlattua ihan helvetisti noita kuteja tuossa matkan varrella, mutta ei voi mitään. Aina ei mene tasan onnen lahjat. Shit! Jos mä nyt vaan yritän jotenkin tästä hiippailla. Toi on tuossa oviaukossa pahasti kyllä. Ai että. Holy shit! Noin, fläsäri sille. No, sinne meni fläsärikin. Okei, no niin. Tää meni vähän vihkoon, mutta ei voi mitään. Joo. Operations room. Okei, mä oon täällä. Hei, täällä on tämmönen näin, voi vittu. En todella muista. En tosiaan muista. Electronic gadget. Alright, now, tää menee sinne yläkerran sinne, minkä pitää räjäyttää. Kyllä. Lauta. Taas lauta. Hyvä. Kukka. Otetaan kukka. Ota kukka. Noin. Mitäs muuta täällä on? Fläsäri. No voi vittu. Nyt ei mahu fläsäri kyllä. Missä mä oon? Mä oon täällä. Records room. Sinne ja heti. Paitsi että ei oo avainta. Tän kun tästä avaa, niin sieltä tulee joku. Joo, hei. Siellä on zombeja, hei. Koko kylä täys. Mut hei, ei se mitään. Oh shit! No, West Officen läpi pääsee. Hyvä. Vähin äänin. Noin. Hyvä. Täällä ollaan. Sitten, missä se oli se räjäytysmestä? Katsotaan kaaritasta. Olisiko seuraavaksi pelissä Tomb Raider 2013, jos siis Bloody ei käy? Why not? Patteri. Okei, patteri. Kiitos. Kiitos, Vesa Vihavainen. Mullahan on patteri. Noniin. Hyvä. Eli patteri ilmeisesti yhdistetään tähän. Kyllä, kyllä, detonator, kyllä. Kiitos Vesa, kiitos Vesa. Sitten, missä se oli se meidän räjäytysmesta? Se oli, oliko se ihan tuo ylhäällä? Joo, se on tuolla ihan ylhäällä. Eli mä pääsen tuolta kirjaston kautta sinne. Kyllä. Seiva taas. Mä en tiedä, mä seivaan ehkä tuohon alempaan, koska niin kuin... Tämä meni vähän huonosti tämä runi, ainakin tähän mennessä, koska mä tuhlasin ihan vitusti paukkuja. Ei, kun en mä täältä ollut menossa, kun tuot ylhäältä kirjastoon, joo.
kirjaston läpi ja sitten räjäyttelemään. Oi että, oi että. Kaiken näköisiä yrisijöitä täällä liikenteessä. Tutipuntille iltaa vaan, tervetuloa. No niin, siitä ja tosta ja use. Face. No niin. Täytyyköhän lähteä kauhean kauas karkuun. En mä tiedä, mä menen ainakin tänne asti. Noin. Mikä se oli? Hei, täällä on taas tämmönen kuva. Shit, joku tulee, joku saatananmoinen ölli tulee. Liquor! Voi vittu. Helvetti soikoon. Mitä mä nyt teen? Oh no, se tulee ihan justiin tänne. Voi vittu. Liquor? Onko se liquor? Liköri? Ei jumalauta. Siis mä kuulin, se oli mun kintereellä ihan just äsken. Vittu, voi saatana. Katsotaan se ensinnäkin ne ohjeet täältä. Ei. Kun ohjeet, että mitä piti näitä kuvia laittaa tähän. Tossa. Mikä tää on? Onks tää viimeinen? Tämä. Se on tyttö, nuoli ja käärme. Joo. Onks toi tyttö? Ehkä. Näyttäis olevan ehkä. Joo. Nuoli. Toi. Noin. Ja käärme. Vähän on huonot kuvat kyllä tässä näin, mutta... Onks toi käärme? En mä tiedä. Toi on lehti. Toi on nuoli. Toi on kala. Onks toi käärme? Ei. Toi käärme. Oh, yes. I got it. All right. Kiitos. Ja nyt sitten. I'm so dead. Se hirviö on täällä vitun tilassa jossakin. Voi saatana. Liköriä. Onks tässä muuta tässä tilassa? Vittu kun tää lattia narisee, sehän kuulee mut. Mihin mä uskallan mennä tästä? Voi vittu! Ai että, mun täytyis päästä tosta takaisin tosta ovesta tonne kirjastoon. Shit. Tosta use. Oh fuck. Mitä mä teen? Kudit loppu. Fuck. Huh. Kuolitko? Saatana. Kuolit. Hyvä. Onks täällä toinen jossakin? Ei vittu, mun täytyy varmaan mennä siis tätä kautta takaisin. Voi vittu! Okei. Koko itses puppe! Sydän hakkaa. Mitä tää kattoo?
ikään kuin tätä kiinnostaisi joku. Täällä oli yksi äijä, mä muistan. Kyllä, äijä on tossa. Mut äijä ei herännyt. Hyvä äijä. Okei, missä mä nyt oon? Tässä. Mä oon tässä. Oh god. Mihin sitten? Sitten missä mä oon? Tästäkö vielä alaspäin? Siellä on liquor siellä alhaallakin, eikö oo? Otas nyt. Ei kun tosta mä pääsen. Alas raput. Mä pääsen, eli mä kohtaan tuossa käytävässä sitä yhtä ääliöä. Mä pääsen West Officen kautta takaisin tonne. Joo, kyllä. No siellähän ne on. Älkää tulko mun perään. Oi että. Oh, safe. Safe. Ehkä mä oon safe. Huh. Ei kun sinne West Storage Room. Mitä? Menis mä nyt johonkin ohitte? West Storage Room. Pitäis mun sinne mennä? Ei saatana. Missä oli West Storage Room? What? Mut ei tosta päässyt. Tohon kaatui niin kun toi kaappi tohon eteen. Niin ei tosta ovesta päässyt. Mun piti tulla tuolta. Eiks mä nyt voi vaan siis mennä laittaa ton viimeisen artefaktin tohon systeemiin. Tänne. Eiks mä voi vaan laittaa sen siihen? Noin. Mitä sitten tapahtuu? Tää koko paska avautuu. Noin. Ei vittu, jos mun täytyy mennä uudestaan sinne West Storage Roomiin. Find a way out. Okei. Okay. Oi. Kolmas mitali vaan paikolle, joo. Ei vittu. Pitäis tonne pimeeseen kellariin nyt mennä. Oi saatana. So goes underground. Huh. That's it. Fuck. Lieutenant Branna. Marvin. It's time to go. Marvin on zombie. We need to get you to a hospital right now. Ei oo vielä zombie. Save yourself. Se on puoli zombi. Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. You just can... Ärhellen, jos luuli, että hiimen tänä perjantaina. Ei ole vielä hiimen tänä perjantaina. I tried, Leon. Pari kolme viikkoa vielä. But I couldn't stop it. Tai mä en tiedä itse asiassa, me voitais ottaa kyllä tossa pari viikon päästä jo leffatuomioistuin. Ehkä. Mä vielä lupaan mitä. Just go! Muistaakseni sen kaapin saa siirrettyä pois. Okei. Okay. Oliko siellä sitten jotain muuta vielä? Siellä West Storage Roomissa. Chef oli vähän kelaillut striimiä väärään suuntaan. No ei se mitään. Oi vittu, menikö mä nyt tänne näin? Menikö tää nyt tänne itsekseen? Voi saatana, mä en edes käynyt seivaamassa. Damn it. Oh shit. Ei näytä hyvältä, mutta tää näyttää kivalta. Gimme. Noniin, ladataas heti. Kulmi. No voi vittu. Hei, täällä on save heti. Ja täällä on gunpowderia. Kyllä, kiitos. Yes, please. Kerätään sitä, lootataas tää huone nyt ensin ennen kuin seivataan. Mikä tää? What? Tähän tarvii jonkun käännöstyökalun, eli tuollaisen. Okei, no niin, hyvä. Mikä se ikinä lieneekään, niin en tiedä. En pitänyt kohtaamisestani Liquorin kanssa.
Otetaan nyt sitten tää pikkupaukkurauta käyttöön. Katsotaan mitä meillä on täällä laatikossa. First aid spray tulee tarpeeseen, mutta ehkä mä otan ton mieluummin. No se on ihan sama kumman mä käytän first aid spray vai ton punaviher lötjäkkeen. Lötjäkkeen. Joo. Okei. Hissi. Selvä. Mennään sitten hissillä, voi saatana. Voi saatana. Onko Karolla mitään ihmeellisempiä lomasuunnitelmia? Ei oo oikeastaan, ei oo mitään. Että ihan pikku mökkireissu tuossa tehdään jossain vaiheessa, mutta ei mitään sen kummempaa. Mikä on tämän perjantain live? Mä en ole vielä päättänyt, että mikä on tämän perjantain epistola. Mutta se on hyvin todennäköisesti se, mitä Gordon on odottanut, eli top 10 eläinkauhufilmit. Kannattaa diskata toi Cutters, sitä et enää tarvi. Onko varma Tommi Salo? Diskataan vaan. Tai en mä tiedä, mä en diskaa sitä, koska niin kuin tässä on tää... Tai siis on tuolla yläkerrassa laatikko. No ehkä mä sen diskaan. Niin tuleeko tähän muuten... Niin siihen tulee toi punainen täppä aina sitten, kun sen voi diskartata. Että sitä ei tarvii enää. Joo. No niin. Helvetin hyvä. Okei. Ja en pidä tästä pimeydestä. Voin kertoa, että en todella pidä. Mitä täällä tapahtuu? Kuka kolistelee? Kuka se oli? Hydrant. Alas vai sivulle? Sivulle. Shit. Shit, shit. Shit, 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 fuck, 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 fuck. Ei saakeli, mä en tykkää tästä, mihin mä ois menossa. Kartta piirtyy sitä mukaan. Ui, ui, ui. Nyt tulee ensimmäinen bossi. Ei, bossi, ai, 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 ui, ai, ai, ai. Hei. Nyt jos tulee bossi, niin mä haluan käydä kyllä täällä ylhäällä vielä, koska, tai siis tuolla alhaalla. Koska täällä voi olla vielä jotain keräiltävää. Voisiko täällä olla? Ehkä täällä on, ehkä täällä ei ole. Who the hell knows? Ei täällä mitään ainakaan nyt tossa. Please, olkoon täällä jotain. Yes, granaatti, kyllä, kiitos. Joo, hyvä. Granaatti. Mitä täällä on? Voi helvetti, siellä olisi tommosia. Mikähän tähänkään? Tähänkään joku ihmeavain. Leffahullu tontsa alkaa, Karo nyt pelottaa. Kyllä, Karo on pelottanut tässä jo viimeiset puoli tuntia aika reippaasti. On ollut saappaassa sontaa. Mutta noin niin... Tämähän ei sitten hievahda. Okei. Okay. Musta tuntuu, että mun olisi pitänyt hakea ehkä se first aid spray, mutta katsotaan, mitä tää bossi nyt sitten tekee. Kyllähän mä saan tuolta aloittaa sitten taas niin kuin tuolta uudestaan, jos nyt ei sitten oikeasti tärppää. Uhuhuhuh. Ja haulikon kudit on tuhlattu. Kyllä. Mulkosilmä. Mulkosilmä. Kuulostaa hyvältä. Mitäs täällä on? Voi. Mä en tykkää bosseista. Niin tälleen saa kaapin siirrettyä oven edestä pois. Okei. Okay. Ui. Kyllä, what the hell? Damn.
No mitähän tollekin nyt sitten teet pelkällä pikkupyssyllä? Et mitä? Ammun tietysti silmään. Silmään kandee varmaan ampua. Jesus. Jesus. Mihin se meni? Tuolla. No choice. Gotta take it down. Oh shit. Oiskohan täällä mulle jotain kivaa? On täällä ainakin tämmösiä. On täällä tämmöstäkin, mut siitä ei nyt ole kauheesti apua tässä vaiheessa. Shit. Tästä on apua. Combine. Oh shit. Avaa se silmäs, missä olet. Mistä se tulee? Mistä se tulee? Oh, come on! Tuolta. Damn. Where is he? Niinpä. Where the hell is he? Come on! Tule nyt jostain esiin! Missä se on? Voi vittu! Mä en liiku tästä mihinkään ennen kuin se itse tulee tänne. Hei. Kannattaisiko mun käyttää toi granaatti niin kuin jotenkin tässä jossakin välissä? Nyt olisi sinko poikaa tähän tilanteeseen. Kyllä. Kyllä olisi. Voi perkele, perkele. Clairella kun pelasi, niin tässä vaiheessa oli granuheiti, okei. Se olisi ihan kiva. Missä vitussa se on? Niin jumalauta. I'm out of here. Oh fuck! Oh, fuck. Kannattaako jäädä tämmöiseen loukkuun? Ei varmaan. Shit, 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 shit. Missä olet? Come on! Tule nyt jostakin. Miten se nyt tollain piiloon menee aina? Oh, come on! Shit, shit, shit! Oh, fuck! Yes, yes! Did I get him? Did I get him? Vai saaks se jonkun kakkosmuodon? Tuleeks sit kakkosmuoto? Did I get him? Ei varmaan ollut siinä.
Tää jatkuu vielä, tää on Resident Evil, tää jatkuu tää mättömatsi. Huhhuh. Use. Noni, hyvä. Sitten luutataan tää koko mesta, täällä on ihan varmasti jotain, tossa on heti jotain kudeja, kyllä. Sopivasti 2 kutia jäi. Ei kyllä, ei mennyt edes tiukille. Mutta toisaalta mä luulen, että tämä peli niin kun, tää varmaan auttaa jonkun verran, että kun se huomasi, että okei, tämä niin kun paskahousu ei osaa pelata tätä, niin otetaan henki pois tältä yttiäiseltä. Katsotaan, onko täällä muuta. Tuossa on ainakin ladder, ei mennä sinne vielä. Täällä on jotakin, jes, täällä on kuteja. Siis eikö mä ottanut äsken sitä kutia? Combine. Mä en ilmeisesti ottanut niitä kuteja äsken. Eikö mä vaan latasin? Joo, vittu mä oon näin tyhmä. Mä ne latasin jo tonne aseeseen. Laitetaan taas vähän lisää. Noin. Oliko täällä vielä jotain? Täällä mitään. Noniin. Ehkä tää paikka on luutattu. Sitten rappusiin. Se meni smoothisti, hyvä. Kiitos Timeksi, kiitos kannustuksesta. Kiitos. Okei, mitähän mä olin tekemässä? Olin katsomassa tänne. Ja täällä on gunpowderia. Olisiko täällä jotain muuta kivaa? Onko tästä tiputtautua? Ei. Miksi tiputtautuisin? Juhu, onhan täällä kivaa. Combine. Tehdään nyt tosta mixed herbs, kyllä. Noin. Mikä tää? Ei se on mikä. Okei. Okay. Joo. Oli ihan tarpeeksi vaikein bossi kyllä mun maku. Painetaan tästä. Linda oli nukkumassa ja sitten muisti Karon liveen, joten pakkohan oli tulla katsomaan ja nukkua myöhemmin. No oi kun kiva. Aina mainiota, että päätit tulla sitten keskeyttää kauneusunet ja tulla. Oi että, olen otettu. Granaatin heitin on kyllä tässä yksi paskimmista aseista. Okei. Okay. Okei. Right on. Nyt on niin hiljaista chatissa, että te tiedätte jotain. Seuraavaksi tulee jostain kulman takaa. Se örkki tulee takaisin tai jotain tämmöistä tapahtuu. Hip pouch, kyllä, kiitos. Lisää tilaa. Mä tarvisin sitä premium gunpowderia, tai mitä se nyt olikaan. Mä saisin tehtyä noita aulikon pateja. Katsotaan mitä täällä on. No täällä ei nyt kyllä yhtään mitään. Tarvinkohan mä lautoja täällä kellarissa? Tuskin. Musta tuntuu, että mä en tarvi täällä kellarissa lautoja. Oho, ups. Niin, storataan ne. Ja tietysti sitten heti kohta mä tarvin lautoja ihan saatanasti. J.K. Knutipää, moro! Tervetuloa! Siinä tervetuliais-soundit. Siinä oli checkpointti. Mennään sitten katteleen tänne. Tää menee ilmeisesti pihalle. Mä luulen, että tää menee sinne pihalle. Kyllä, kohta sataa niskaa. Tää menee parkkihalliin, okei. Okay. Musta tuntuu, että täällä voi olla chombeja. Täällä voi jopa olla liquorate. Who the hell knows? Ei takaisin! Ei. Käyis tsekkaamassa, mitä täällä tapahtuu. Tässä on ainakin ovi. Katsotaan. Parking garage.
tässä on yksi ovi, tuolla on kaksi muutakin ovea. Käydä sinne nuuskimassa, jos täältä vaikka löytyisi jotain kivaa. Musta se uusi She-Ra on kamala. Mun mielestä se on yksi parhaista animaatiosarjoista ever, se uusi She-Ra. Katsoimme Likkojen kanssa tota joka jakson, kaikki seasonit. Bingeteltiin vähän. Ja oli kyllä mun mielestä siis oli niin kuin helvetin hyvin kirjoitettu, helvetin hyviä hahmoja. Okei, tänne ei pääse. Se on lukossa. Mikäs täällä on? Parkkiautomaatti, tai siis tää lippuautomaatti. Instant card. Okei, mulla ei oo sellaista. Damn. Need a key card. Damn. Oh shit. Oh shit, pitikin mennä saatana. Ui perkele. You gotta be kidding me. Niinpä. Fuck. Ampukaa nyt joku tää koira. Hyvä. Claire, I knew I could count on you. Who is that? Stay sharp. Ah. Se ei ollutkaan Claire. Onko se Ada? Se taitaa olla Ada Wong. Kyllä. FBI. Hän se on. Sorry. Thank you. Ootko, Karo, pelannut Operation Raccoon City? Ja monin pelinä muistaakseni ihan ok, mutta muuten ihan täyttä tuupaa. En oo pelannut. Kattelin tuossa viikonloppuna Mad Max 2. Ui jumpi, kun meinasin kusta housuun, kun oli niin kova leffa. Kyllä, se on kova. Joo. Puppekoira tuli tervehtimään, kyllä. Siinä on sitä eläinkauhua. Kyllä siinä oli eläinkauhua vähän, mutta tota noin, niin mä luulen, että tulisikohan näitä koiria vaikka vähän lisää tää. I'm not done talking to you. Lähes mä sen perään. Mut mä en kattonut tota yhtä ovea vielä. Tää tulee vittu ihan varmasti niitä koiria lisää, kun mä jään tänne hortoille. Täällä oli tää ovi, mutta siellä näyttää olevan punainen valo. Mä luulen, että tää on niin kuin umpikuja. Mut mä käyn silti kokeilemassa. Joo, umpikuja. Umpikuja. Umpikujahan se oli. Se uusi She-Ra voisi ihan hyvin olla mikä vaan muu sarja, ei yhtään muistuta alkuperäistä. Mun mielestä se on ihan helvetin hyvä, että se ei muistuta alkuperäistä, koska alkuperäinen nyt oli ihan paska. Siis suoraan sanottuna. Siinä oli hyvä lähtökohta, hyvät hahmot, mitä päästiin kerrankin hyödyntämään niiden ansaitsemalla tavalla. Ja niille oli kirjoitettu helvetin hyvä tarina. Police Station Map, okei. Okay. Katsotaas mitä täällä nyt sitten on. Mä menin tonne, tuolta ei pääse vielä tonne. Okei, okay, kenneli, voi vittu, siellä on koiria ihan saatanasti, sinne mä en edes halua mennä. Okei. Okay. Nousetko? Taidat nousta. Ehkä sä nousit. Ei, tästä ei pääse vielä. Selvä. Täällä on varmasti zombeja. Ihan varma juttu, vittu. Apua! Apua! Ei pääse tosta. Avaakohan joku nää sellit kohta? Varmaan avaa sitten, noin vyöryy tuolta mun niskaan kaikki. Joku näistä sellinovista on ihan varmasti auki, ja täältä tulee niinku... Fuck. Tosta avataan sellit. Joo, ehkä mä en avaa niitä, mutta mun pitää avata ne kuitenkin jossain välissä.
Siitä mä oon niinku lähestulkoon aivan sata varma. Ensin mä käyn tsekkaan, että kuinka monta oikeesti... Monta tyyppiä vastaan mä joudun täällä otteleen kohta. Kuvittelen ne kennelikoirat kissoiksi. Oh yeah, that's gonna be fun! You've been here long? Long enough! Are we the last ones alive? No, no, there's a few of us. That's good news, I guess. Yeah, that's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Kissa ja koira invaasio Karon kiusaksi. Totta kai. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. Tässä on kyllä hyvää näyttelyä. Uskomatonta, että Resident Evilissä voi olla tällaista näyttelyä. Ei tää siis, ei tää mitään Oscar-materiaalia on, mutta kuitenkin. Mikä se oli? I'll make a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry. I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in this station. Yet. So either we play nice and help each other out. Shit. It's coming. What? What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here. Damn. Mr. X, I presume. Oh shit. Damn! Damn, woman! It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? Damn! Tää oli kyllä niinku... Tämä oli aika päräyttävä gore kyllä. Mainiota. Mä tykkään aina kun plumpsautellaan silmämunia ulos. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Ada Wong. Find a way out. No come on, kaikki tietää sun nimesi. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Kissa tullut. Niin ne kai tulloo, juu. What in the world? Jep. Oh shit. Pitäis mun oikeesti avata nää sellien ovet. Mitäs sitten? Sitten mä oon aivan kusessa. Hei, tää tool käy johonkin asiaan. Mahtaakohan tää nyt käydä sinne? Tää ei käy siihen. Hei, onks tää nyt sitten sen tunkin? Ei, tää voi olla se on. Tää on joku crankki johonkin. No, en tii. Voi vittu. Voi vittu. Come on. For goodness sake. Täytyykö mun nyt oikeesti avata ne? Täytyy. Oh shit, mitä? Nyt on kyllä sitten... Miten tätä ajetaan? Pystyn mä liikuttamaan näitä? En. Hetkonen. Nyt ei sitten niinku sytytä. Siis tää näyttää semmoselta, että niinku näitä pystyisi jotenkin liikuttaa. Nosto oven crankki, okei, se on siellä east sidella siellä ekassa kerroksessa, joo, alright. Tää näyttää, joo, tähän tarvii siis jonkun tavaran. Mitä mulla ei oo. Ja mä luulen, että se löytyy näistä selleistä, jotka mun täytyy sitten avata. Voi helvetin 16. On mulla se yksi granaatti. Että tietysti niin kuin sillä nyt voisi kuvitella ehkä. Ehkä. Mulla on 2 granaattia itse asiassa jopa. No niin vittu. Siitä lähtee. Kaikki auki vaan. No niin, tulkaa nyt kaikki sitten niskaan. Osaaks nää? Nää ei osaa muuten avata itse noita.
ilmeisesti. Okei, se ei avannutkaan näitä sellin ovia. Jotain se avasi. Mitä tapahtui? Jonkunhan tää avasi. Tän vai? Ei tässä tapahtunut mitään. What the hell? Okei. Okay. Eli täytyis mun nyt lähteä sinne nosto-ovelle, sinne niinku... Sinne asti. Ihan oikeesti. Täällä ei ilmeisesti oo mitään, mitä pääsee tekemään. Nope, nope, nope. Mä oon kokeillut nää kaikki sellinovet. Toi ei avannu mitään. Eikä tähänkään pysty. Puzzle time, mutta tarvit ensin osia, ei ole virtaa. Joo. Mistähän näitä osia niin kun mahtaa saada? Mä luulen, että mä joudun. Hei, tässähän selitetään. The power panel is out. Can the person in charge of it please take care of it ASAP? Power panel parts. No one makes anymore, okay? There should be a few in the generator room, okay? I got word that there's only one of those power panel parts in the generator room. The guy that's here to fix the bell in the clock tower should have another. So, someone swipe, I mean, ask him nicely for it, please. Okay, eli generator room ja clock tower. Fine. Okei, okay. Missähän nämä mahtaa olla? Generator room. Totta kai, koirapuiston läpi. Voi helvetin 16. Voi. Ja clock tower, siis... Missä on clock tower? Kysynpähän vaan. Vanska heittää kakkosta sieltä, mutta hyvää iltaa, mitäs tänne? No täällä, mitäs täällä? Kuule, hei, kiitoksia Vanska tästä. Ja tota, täällä itse asiassa niin kun mun täytyisi mennä nyt johonkin generator roomiin tommosen koiratarhan läpi. Ja sehän ei kuulosta kovin mielekkäältä hommalta, mutta tota, toisaalta mikäpä tässä pelissä kuulostaisi mielekkäältä. Ei ainakaan toi huuto, mikä äsken kuultiin. Joo. Kyllä. Ei auta itkumarkkinoilla. Mut pääsisikään täältä nyt sitten tästä ovesta, mistä äsken ei päässy. Mä totta tosiaan toivon. No nythän täältä pääsee. Shit! Okei, okay. Generator room on... Mun täytyy mennä ton jumalauta ton kennelin läpi. Firing range. Ehkä mä menen sinne eka. Mitä täällä? Se ei aukee. Näyttää siltä, että täällä joku makoilee. Näyttää siltä, että ei hyvältä taas näytä. Equipment disposal notice. X-Files oli kyllä huikea sarja ilmestyessään. Useasti meni seuraava yö valvoessa, kun illalla uuden jakson katsoi. Kyllä. Pitää paikkansa. Toivottavasti koirapuistossa on edes pari kissiä. No, toivotaan näin. Toivossa on hyvä elää, sanoi kissa. Tee lisää pistolin kuteja. Okei. Okay. Tehdään. Doors and trunk with this keyless entry buttons. What? Mitä? Bent key no longer usable but can still open the car's doors and trunk with this keyless entry buttons. Voi vittu, mä oon diskartannut sen keyn.
Otetaan boksi mukaan. Ruvetaan pelaa vähän boksia. Mitäs tässä on? Mr. Raccoon. Raccoon Toys, okei. Okay. No niin, justiinsa. Katsotaan, mitä täällä boksissa on. Voimmeko mahdollisesti avata sen? Kyllä voimme. Bent key, kyllä. 7439, okei. Okay. Kiitos. Dammit. On tommonen avain. Toi herää toi äijä. Samaten toi. Yes, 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 haalikon kuteja. No en itse asiassa herännyt. Okei. Okay. Fine, I like it. I like that. I like when people don't wake up. Menenkö kattoo heti autolle? Menen, koska mulla on bent key. Älkää koirat tulko vielä. Älkää tulko. Auto. Mikä se auton numero oli? Tässä on ainakin police car, mutta se ei oo ehkä tää. Mikä toi? Eikä tämä. Come on! Joku se näistä täytyy olla. Olisiko se tää? Ei. Okei. Okay. Ehkä se nyt ei sitten ollutkaan täällä parkkihallissa. Se ei voi olla tää. Se ei voi olla tää ainakaan. Ei. Okei. Okay. Joko on jännä kakka vasemmassa lahkeessa? Kyllä on varmaan vasemmassakin. Ensin oli oikeassa vähän kakkaa ja nyt on varmaan vasemmassa kyllä. Tuolla avaimella saa parkkihallissa poliisiauton takaluukun auki. No siis... What? Tää ei ainakaan anna mitään promptia missään vaiheessa, että pystyis avaan takaluukkua. Mä oon kattonut nää kaikki autot nimittäin läpi. Ei ainakaan totakaan, kun ei tonne edes pääse. Hetkone. Mikä se oli se numero? Otetaan sinne. Examin 7439. Se on tää. Jumalauta. Kyllä nyt tällä pitäisi päästä. Ei tää anna mitään promptia. Siis se on tää auto. 7439. Pitäis tätä examinata. 7439. Tossa. Tässä on totta kai, kun tää on nykyaikaa, niin... Tietysti tällä tavalla, joo. Gunstock! Alright. Noniin. Combine! Noniin, nyt on viimeisen päälle hieno pyssy. Mutta se vie ihan saatanasti tila. No ei se mitään. Ehkä tää on vaan parempi näin. Ei, ladataas vähän haulikkoakin, kun meillä on noita kuteja. Noin. Hyvä. Joo, kiitos Timeksi. Mä oon vähän käynyt hitaalla. Käyn muuten kusellakin tässä välissä. Tehdään semmonen homma tähän väliin. Hetki vain, I'll be right back.
No juu. Sitten. Ehkä tällä stokatulla Matildalla nyt osuisi koiraan vähän paremmin. Ehkä kissaankin. Teiks mä niitä, en tehnyt vielä. Nyt mä teen näitä kuteja, kyllä. Kombainataan ne tonne, hyvä. Nyt on kuteja. Vähän jännittelee. Mut ensin mä luen, mitä te ootte sanonut. Oikeasti Columbo on kaikkien aikojen paras sarja, okei. Itse kanssa katsonut X-Files-sarjan läpi varmaan 3-4 kertaa. Eka leffa myös hyvä. Löytyy DVD:nä koko sarja tai jos ostaa Blu-rayn. Joo, mulla on kanssa DVD:nä koko pötkylä X-Filesista. Oi. Tykkäsin kanssa siitä uudemmasta X-Files-elokuvasta. Mä en kyllä niinku tykännyt siitä yhtään. Mä tykkäsin myös niistä niinku uusista X-Files-jaksoista, eli 10-kaudesta. Ne oli ihan hauskoja, vaikkei niitä montaa tullut silloin, mutta... Ihan varmaan sä ei käyttää tässä kulmalla. Ei vielä. Tosta kun menee, niin ihan varmaan tulee noutaja. Blue Herb, okei. Blue Herb on niinku myrkytystä vastaan, eli mä luulen, että täällä saatetaan myrkyttyä. Shit. Fuck. Tuleeko se nyt tuolta satanan luukusta? Ei saakeli. Tulee muuten sieltä. Kuoli. Hyvä. Voi vittu, täällä on joka paikassa näitä. Ihan varmaan tulee tuolta hyppää justiinsa kurkkuun kiinni. Baby steps. Okei. Liian hiljaista. Täällä on liian hiljaista. Kai nää nyt kuoli varmasti. Come on. Täällä on vielä jossain. Ei täällä ollut. Okei. Mitä täällä? Gunpowderia. High grade gunpowderia, eli premium laatua. Kissa! Ammutaan sekin. Nyt mä... Ei vittu, se on tyhjä. Voi helvetti, mun päivä on pilalla. Vuosi takaperin aloin katsoa X-Filesia alusta loppuun. Jossain neloskauden jälkeen tuli niin ähkö, että ollut toistaiseksi tauolla. Okei. Kyllä sitä tietysti bingettäessä voi ähkö tulla. Oh, come on! Okei. Missä mä oon? Mä oon täällä. Mä en haluaisi mennä ruumishuoneelle. En Resident Evil-pelissä. Mutta... Meneekö tähän crankki? Menee. Ja koirat tulee ihan varmaan tuolta vastaan. Okei, näyttää ihan hyvältä. Liikaa jännitystä. Meneekö mä tänne vai? Pitäis tuolla käydä tuolla morguessa ensin, tuolla ruumishuoneessa? Voi perkele.
Oi että, ai että. Ette te auta mua. Okei. Fine. Onks tää koiri? On ihan varmaa. On sen näköinen mesta. Täällä on jotain muuta. Tuolla on jotain. There's something in here. Jolloin mä tarvin ihan selkeästi tämmösiä. Eli tosta kombainataan tohon, niin tulee näitä. Yes. No ei tulla vielä kuuhun mennä. Okei, okei. Boksi. Boxed electronic part. Okei. Kiitos. Sitten unboxataan. Unboxataan. Noin. Yes. Okei. Siinä on yksi electronic part. Hyvä. Tuolta ryömii koira, jos joku. Tai sit sieltä tulee käärme. Olisikohan nyt aika käärmeelle? Kombainataan. Noin, siinä on meidän myrkytys. Myrkytys, toi, mikä tää? Vastamyrkky. Myrkytys vastamyrkky. Ai että, pitäis mun mennä tonne generaattoruumiin tonne ihan takareunaan, koska niin kuin mä tiedän, että siellä tapahtuu jotain kauheita. Ei saakeli. Okei, mennään. Nyt tulee jotain. Ainakin tuli autoseivi, joten seuraavaksi tulee jotain. Okei. Pitäis mun saada niin kun tähän joku tietty virta. Että ne pitää olla vitosessa molemmat. Tai jotain tämmöstä. Ei. Hei, nyt tapahtuu ainakin jotakin. No niin hyvä. Tulkaa nyt sitten kaikki. Shit! Tulkaa nyt! Kävitte jo siinä kurkkimassa. Fuck! Tulkaa loput nyt, saatana. En varmaan kävele tonne. Helvetti soikoon. Olis tässä jotain? Ei. Tuot luukusta tulee jotain. Oh shit! Shit! Oh fuck! Oh no! Ota tosta granaatti, perkele! Helvetti soikoon! Et tuu tänne, et tuu räjäyttää mua! Oh shit! Oh fuck, oh crap, oh shit! Oh fuck. Fuck.
nyt äkkiä jotain tämmöstä tommonen kurit loppu, voi paska, voi vittu juus. Oh shit. Oh shit, räksyttäkää vaan, tulkaa tänne. Tuu tänne. Tule vaan, tule vaan. Helvetti soikoon. Ootko ainoa täällä? Ootko viimeinen? Olet. Oot vitun vihanen. Tule tänne. Yes! I got him! I got him! Ohoja. Musta tuntuu, että niitä on vielä tuolla äskeisessä mestassa vaikka kuinka. Mitähän kaikkea mulla jäi siellä? Oho. Mitähän mulla kaikkea jäi täällä niinku tutkimatta? Morguessa mä en käynyt. Pitäisikö mun käydä? No nyt mulla on ainakin se yksi electronic part. Voisin periaatteessa... Tota ei tarvita. Discard. Joo. Mulla on se yksi electronic part. Mä voisin sen käydä heittää paikalleen. Niin sit se olisi paikallaan. Oh, shut up. Laitetaan toi use. Noin. Sitten. Joo. Se on siellä paikallaan. Sitten se toinen. Toinen electronic part. Mut saaks tällä yhdellä electronic partilla vielä tehtyä tässä mitään? Hetkonen. Katsotaas nyt. No, come on. Toimi. Ei sillä varmaan saa, itse asiassa. Näitä ei voi siirrellä tässä niinku miten haluaa. Okei. Okay. Oh, sanokaa, pitääks mun mennä morguessa käymään vai läheks mä sinne kellotorniin? Vittu kun siellä on niitä koiria, voi saakeli. Morjesta kaikille, pääsin vasta paikalle, kun duunit esti huvit. Ei se mitään, Kalevi Koskinen, tervetuloa, tervetuloa. Mulla on joku 4 kutia molempiin aseisiin. That's bad. Pystyn niinku tiputtaan näillä maksimissaan ehkä 4 koiraa. Ei tänne päin. Ehkä 4 koiraa. Käy ruumishuoneella, avain on siellä. Okei, no niin. Voi vittu. Voi paska. Mä tiedän, että täällä on niitä vielä. God damn it. Miksi mun piti mennä tää niin hätäisesti? Niitä on täällä vielä. I know it, I know it. I can feel it. Ei täällä ketään. Morgue, alright. Herätkö, nousetko? Et ilmeisesti, ainakaan vielä. Niin voitko painaa siitä nyt? Noin. Autopsy record, joo joo, 39-vuotias, joo. No, joo joo joo. Leptomaani. Okei. Hei. Found dead in jail cell bed by staff. Hands are still clenched tied to rigor mortis. Joo, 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 joo. Justin Hansen deceased was known kleptomanic in... Joo, okei. Eli se on varastanut sen avaimen.
Mä haluan nyt vaan avata sen oikean luukun, koska näistä tulee zombeja näistä. Oh, come on. Näistä tulee kaikista zombi, kaikista vääristä luukuista kuitenkin. Niin paljon mä tiedän tätä peliä ja mä tunnen. Tunnen nämä metkut kyllä. Ai ai. Ei ketään. Oh shit. Pistä takaisin. Alkoi tuommoinen jännitysmusiikki soimaan, niin mä pistän takaisin sen. Ei ketään. Oh shit. Mene takaisin. Helvetti soikoo. Ei ketään. Olikohan toi nyt oikein ruumis sitten? Rohkeasti vaan avaat ne, joo joo joo. Toi nousee. Damn. No, sieltä saa ainakin tommosen. Onks tää muuten ihan kunnossa? Pistetään takaisin. Pistetään takaisin. Ei ketään. Ei ketään. Ällötyskohta. I like flowers. No niin. Joo joo. Pudidin. No ei ketään. Eli se oli se tää viimeinen äijä täällä. Tää se on pakko olla. Tutkitaas nyt vielä. Ei, tästä näin. Vittu, älä ota siitä kiinni, kun tutkit tätä zombia. Come on! Täytyy tätä tutkia tältä puolelta. No niin, löytyihän se sieltä. Fuck! I'm out of here! Ei, ei, älä nyt jää, vittu, ei, saatana! Tää jäi kopeloimaan jotain ovia tänne. Fuck! Shit. Toivottavasti tänne ei tarvitse tulla enää takaisin. Ehkä sinne ei tarvitse mennä takaisin. Tuudittaudumme siihen ajatukseen. Ai. Eli back to the house. Eikö? Ai. Joo, mutta toi siis joo, mä tiedän, siis mä vähän arvasinkin, että se on sillä äijällä, mutta kun mä yritin tutkia sitä äijää, niin tää vaan meni avaan sitä toista kaappia. Eli sitä täytyy näköjään vaan tutkia toiselta puolelta. Okei, nyt mulla on siis toi avain ja mulla on aika monta ovea tiedossa, mihin toi avain sopii. Mutta hei, mulla on huomenna taas aikainen herätys duuniin, joten me seivataan tähän paikkaan ja jatketaan toisen kerran. Tosta noin. Simo ruumishuoneelta, hei. Jep, jep. Apromies ilmestyi justiin paikalle, kun mä oon lyömässä täällä luukkuja kiinni. Terve vaan apromiehelle. Joopa joo, mutta nyt mulla on siis toi vaaleanpunainen avain sekä toi kränkki, millä saa sitten sen yhden nosto-oven auki sieltä, toivon mukaan sieltä poliisiasemasta, niin. Mä ehkä tiedän, mitä seuraavalla kerralla pitää lähteä tekemään.
Sun pitää toista kautta mennä takaisin asemalle. Okei. Katsotaan nyt sitten, mitä kautta mun täytyy mennä sinne takaisin. Machinery room. Niin, tuolta mä putosin joo tosiaan. Mä en pääse tonne. Okei. Machinery room. Okei. No joo, mutta any case, niin mä tulin nyt tähän saveille kuitenkin. Niin, tästä päästään sitten jatkaa ensi kerralla. Tatu Aaltonen, kiitos itsellesi seurasta. Ja tuota. Ainakin perjantaina nyt sitten on erikoislive taas jälleen kerran. Eli jos kaikki menee oikein kivasti, ja mä kerkin katsoa tuossa vielä kaiken valmiiksi, niin eläinkauhu, leffat, top 10 olisi sitten persantain aihepiiri. Mutta ei mitään, niin kiitoksia neuvoista. Tästä ei tulisi hevon helvettiä tästä pelaamisesta ilman teidän neuvoja, apujoukot. Oli kyllä 4/5 live. Saanko JMH kysyä, että mistä jäi uupumaan tämä yksi piste, yksi tähti? No joo, ei mitään. Ei aina voi saada 5 tähteä, se on ihan totta. Ja minä harvemmin. Mutta hei, viimeistään perjantaina voi olla, että Resident Evil 2 vielä jatkuu tässä ennen perjantaita, mutta en uskalla luvata, mutta mä jään perjantaina lomille, niin sen jälkeen ainakin niin ihan varmasti tuun tässä liveilemään enemmän ja pidemmin sitten tulevina iltoina. Kiitoksia kaikille, mä lyön nyt luukut kiinni ja se olisi morjens.